päiviä kyttäyskeikalle. Ilta hämärtää. Mitä se on? Viiden pinta? Aiku se on 4 nyt, mutta tästä menee varmaan vielä puolisen tuntia pelipaikoille. Sopiva iltahämy. Tää on tästä pientä kinttupolkua tää. Aiku tää nyt asfaltitietä on, mutta tuottoman liukasta vaan. Ja joku hirastelee tos edes vielä. Ei näistä tiedä. Se on tos jo aika pitkän tovin menun edellä. On tulla joku autokin sitten. Joku muuten valitteli tota, kun autonvalot ottaa niin silmiin, tulee vastaan, mutta ei mun ota kyllä yhtään. En tiedä, onko tottunut vai mikä. Onko tottumuskysymys vai mikä on? Vai onko ikänäkö? Jees, palataan pelipaikoille, kun päästään. Saadaan vähän seurata liikennettäkin tarkemmin. Sehän onkin kauhea ruuhka nyt. Ei voinut laulaa, että kylätie on hiljainen. Ei, tää on oikein vikkelän. Mut nähdään kyttöä paikalla, jos päästään sinne asti. Terve vaan. Täällä pannu pöhisee. Täällä kyttöä kovisee. Ihan punainen valo ja kaikki te linnut. Jänekset huomaa. Täällä. Tei vesi kiehuu jälle. Saadaan iltapala. Odotellaan pyyntiä. Sinne kaatui koko kattila. Onneksi oli vaan vettä. Sitä se tekee kuin pimeästikin.